Tänään kysymme asiantuntijalta vaihdevuosista. Tänään meillä on täällä asiantuntijana dosentti Maarit Niinimäki. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Sitten aloitetaan. Mitkä ovat vaihdevuodet? Vaihdevuodet tarkoittaa sitä, että kuukautiset loppuu, eli munasarjojen toiminta hiipuu ja munasarjat ei tuota enää estrogeenia. Ja estrogeeni on? Estrogeenihan on naiselle hyvin tärkeä hormoni. Estrogeeni vaikuttaa ihan kaikkialle luustoon, aivoihin, lihaksiin, sydämen toiminta- ja verisuoniin ja tietenkin niin kuin, gynekologisiin elimiin. Eli se on hyvin monella tavalla vaikuttaa elimistössä ja kun se estrogeenin toiminta hiipuu, niin siitä tulee näitä oireita mistä naiset sitten kärsii vaihdevuosissa. Minkälaisia ne on ne oireet? Tyypillisiä oireita on kuumat aallot ja hikoilut ja unihäiriöt on aika tavallisia myös. Joo. Ja miten vaihdevuodet vaikuttaa työkykyyn? Naisilla voi olla aika vaikea elämäntilanne siinä kun tulee niitä vaihdevuosioireita. Hän voi nukkua huonosti ja esimerkiksi asiakaspalvelutyössä, jos tulee niitä kuumia aaltoja, niin on aika vaikea keskittyä. Eli se voi vaikeuttaa sitä työssä jaksamista ja pärjäämistä aika paljonkin. Mulle ei ole kyllä yhtään tuttu sellainen kuuma aalto. Miltä se, voiko sitä kuvailla, miltä se tuntuu näin? Eli se on sellainen tunne, että yhtäkkiä humahtaa sellainen lämmin tuntemus ja voi tulla hikipintaa ja kasvot muuttua punaiseksi. Ja se voi tuntua aika kiusalliselta, jos olet vaikka just asiakastyössä. Ja mistä tämä niinku johtuu tämä? Oikeastaan vaihdevuosissa naisen aivoissa menee niin kuin se säätelytermostaatti vähän sekaisin, koska estrogeenitasot on matalat ja siitä johtuu se, että nainen sietää ehkä huonosti sekä kuumaa että kylmää, että tavallaan on aika kapea se alue, missä on miellyttävää silloin pahimmillaan. No miten sitten kun niin työterveydessä ja työpaikalla, miten tämä voisi sitten ottaa huomioon tätä vaihdevuosioireita? Siitä on puhuttu nykyisin yhä enemmän, että työpaikoilla pitäisi ottaa huomioon. Ensinnäkin pitää olla sellainen ilmapiiri, että näistä oireista voi puhua, että niitä ei tarvitse hävetä. Ja sitten työpaikoilla voi huomioida nämä ilmastointiasiat, että niihin ilmastointiolosuhteisiin voi vaikuttaa. Ja joustavat työajat esimerkiksi on yksi, että jos on nukkunut huonosti, niin on mahdollista vaikka sitten tulla vähän myöhemmin töihin ja olla vähän pitempään tai tämmöistä joustavuutta työpaikoilla. Kyllä. Miten vaihdevuosia voidaan hoitaa? No tehokkain hoito on estrogeenihoito ja sitähän suositellaan, jos on vaihdevuosioireita. Sitä ehkä liiankin paljon pelätään, koska reilu 10 vuotta sitten tuli iso amerikkalainen tutkimus, jossa todettiin, että rintasyöpäriski voi olla hieman koholla vaihdevuosihormonihoitoon liittyen. Toisaalta tiedetään, että esimerkiksi ylipaino lisää yhtä paljon rintasyövän riskiä kuin se estrogeenikorvaushoito. Ja jos se hoito ei kestä kuitenkaan paljon yli 5 vuotta, niin silloin siihen ei käytännössä liity riskin lisääntymistä. Onko näissä niinku tabletteja vai pistoksia vai mitä nämä on? No niitä voi olla tablettina tai ihon kautta suositellaan. Se on kaikkein niin kuin metabolisesti edullisen hoitomuoto, että laitetaan geeli tai laastari iholle. Joo, kyllä. Ja tästä päästäänkin hyvään teemaan, eli millaisia myyttejä vaihdevuosiin liittyy? No kyllähän sitä on ajateltu vähän semmoisena naisen parasta ennen päiväyksenä, että se vanhuus alkaa siitä, mutta jos ajattelee, että 51-vuotias nainen on nykyisin täysillä työelämässä ja hän voi olla ihan uran huipulla siinä kohti, hänellä on vielä paljon annettavaa yhteiskunnallekin, niin ei se elämä siihen lopu, että jos ajattelee keskimääräistä eli-ikää naisella, niin hänellä noin 1/3 elämästä on vaihdevuosi-iän jälkeen. Nämä vaihdevuosioireilut, nämä kuumat aallot sun muut, niin jatkuuko nämä sitten se loppuelämä vai onko tämäkin myytti? No ne keskimäärin kestää noin 7 vuotta ne oireet, että kyllä ne voi kestää aika pitkään ja niitä pitää hoitaa niin kauan kuin tarvii, mutta sitten suositellaan toki tämmöisiä pitkäaikaisempia estrogeenivalmisteita esimerkiksi limakalvojen hoitoon, että sitä voi jatkaa pitempäänkin. Ja just tämä terveysvaikutukset on myös tämmöinen myytti, että
sinänsä niin kuin ole mitenkään syöpäriski hoitaa näillä hormoneilla? No asianmukaisesti hoidettuna ja seurattuna. Aina tietenkin pitää arvioida se naisen oma syöpäriski, onko sukuriskiä ja onko ylipainoa. Mutta paljon edullisia vaikutuksia on hormonikorvaushoidolla, että se pienentää sydän- ja verisuonisairauksien riskiä ja mahdollisesti myöskin dementia voi vaikuttaa ainakin tämmöiseen verisuoneperäiseen ja osteoporoosin riski pienenee, jos käyttää hormonikorvaushoitoa. Joo. Keskimäärin ne edut on suurempia kuin haitat ja se voi olla silloin, jos se vaihdevuosi-ikä on tavallista varhaisemmin, että onkin vasta vähän päälle 40 tai jopa alle 40, jolloin se olisi erityisen tärkeää se estrogeenihoito, niin silloin voi olla iso kynnys aloittaa sitä hoitoa, koska se tuntuu niin semmoiselta hankalalta käyttää tavallaan vanhemmille naisille tarkoitettuja valmisteita, että se voi olla semmoinen vaikea paikka. Vaihdevuosiin liittyy paljon häpeää ja varsinkin jos se vaihdevuosi-ikä tulee varhain ja se on sellainen asia, mihin meidän terveydenhuollon ammattilaisten pitäisi puuttua. Pitäisi normalisoida niitä oireita. Että ne on fysiologinen ilmiö ja niitä pitää hoitaa ja niistä pitää pystyä puhumaan myös siellä työpaikalla, että pystytään huomioimaan se naisen elämäntilanne ja ehkä tukemaan häntä siellä työuralla, ettei ainakaan sen takia työkyky vaarannu. Miten se niin kuin diagnosoidaan sitten? Onko siinä mitään ongelmia siinä, että diagnosoidaanko väärin, jos tulee tällaisten vaihdevuosioireiden kanssa? Tietenkin, jos ne oireet alkaa varhaisemmin, niin silloin voi olla vaikeampi erottaa. Ehkä enemmän varmaan tarvitaan yleislääkärille ja työterveyslääkärille tietoa vaihdevuosista ja näistä tyypillisistä oireista. Sitten, miten vaihdevuosia tutkitaan? Säkin teet siihen liittyvää tutkimusta. Minkälaista se on? No, meidän tutkimusaihe on itse asiassa ennenaikainen ja varhainen menopausi. Eli jos alle 40-vuotiaalla naisella tulee menopausi, sehän jo aika paljon poikkeaa siitä normaalista fysiologisesta iästä. Ja näillä naisilla on usein jotain sairauksiakin siellä taustalla, autoimmuunisairauksia tai sairastettu syöpä tai muita tekijöitä, jotka on vaikuttanut munasarjojen toimintaan. Ja me ollaan selvitetty suomalaisista rekistereistä, saatu iso tutkimusaineisto ja saatu myös ihan tämmöisiä kansainvälisesti merkittäviä löydöksiä, koska tällaista isoa aineistoa ei missä tahansa pystytä keräämään, että nämä meidän hienot rekisterit on mahdollistanut sen. Ja mikä se on onko Suomi jotenkin erityisen hyvä pitää kirjaa sitten asioista, että siitä saa tämmöisiä isoja aineistoja vai mikä siinä? Joo, meillä on nämä hienot rekisterit ja me pystytään saamaan niin kuin väestötason tietoa ihan koko valtakunnasta ja saamaan isoja aineistoja myöskin harvinaisista tapahtumista, niin kuin tämä ennenaikainen menopausi, joka koskee noin 1% naisista. Joo. Eli hyvä Suomi jälleen kerran. Kyllä. Onko miehillä vaihdevuodet? No joo, tämä onkin hyvä kysymys. Ei samalla lailla kuin naisilla, että kyllähän miehen testosteronituotanto laskee iän myötä pikkuhiljaa, mutta se ei ole semmoinen niin dramaattinen tapahtuma kuin naisella, että tavallaan se on niin kuin jyrkempi se ero siihen, tai munasarjojen toiminta hiipuu sitten hyvin konkreettisesti, että kivesten toiminta pikkuhiljaa tavallaan heikkenee ja se testosteronituotanto, mutta kyllä miehilläkin voi olla oireita siitä matalasta testosteronitasosta, että väsymystä ja semmoista niin kuin yleistä vetämättömyyttä ja sen tyyppisiä oireita. Mekin ollaan itse asiassa tästä syntymäkohortistakin nyt tutkimassa, että miten matala testosteroni vaikuttaa miehellä esimerkiksi lihavuuteen ja metabolisiin asioihin. Että kyllä se, että on, niin kuin, se testosteroni on matala jo nuorella iällä, niin sillä on kyllä pitkäkestoisia vaikutuksia, mutta sellaisenaan ei sellaista samanlaista ilmiötä miehellä ole kuin naisilla tämä vaihdevuodet, että se olisi niin selkeä se ikä, jolloin se tapahtuu. Kyllä. Kiitoksia dosentti Maarit Niinimäki. Erittäin mielenkiintoisia faktoja. Kiitos. Minä olen Juho Karilainen ja tämä on Asiantuntija vastaa.